Stadin Metalli Oy on metallialan perheyritys, toimialana hitsauspalvelut ja metallirakennetyöt. Tuotantotilat ovat Tattarisuolla. Teemme työt pienen pienistä korjaushitsauksista suuriin metallirakennekokonaisuuksiin. Olemme luotettava yhteistyökumppani myös erikoishitsauksiin, asiakkainamme niin yritykset kuin yksityisetkin. Käytössämme liikkuva kalusto, TIG, MIG, MAG ja puikkohitsauksiin. Työstämme alumiinia, terästä, ruostumatonta ja haponkestävää terästä sekä valurautaa. Palveluihimme sisältyy luokkahitsaukset, pohja- ja talonrakennuksen teräsrakenne- ja tuentatyöt, työmaapalvelut, korjaushitsaukset, polkupyörän tarakasta kivimurskaimeen, metallin purkutyöt, erityisen vaikeiden paikkojen hitsaukset. Päivystämme puhelimessa 24 tuntia vuorokaudessa. Sormi ei mene suuhun missään tilanteessa, kunhan pysytään fysiikan lakien sisällä. www.stadinmetalli.fi